Jodi, jos striimi pysyisi vaihteeksi online. Mutta siis, tervetuloa seuraamaan Supreme Maniacs Cupin finaaliottelua, jossa meillä vastakkain on Suprin Empo ja Suprin Vuori, joka ilmeisesti siis on ihan tuore Suprin jäsen. Myöskin ensimmäistä kertaa ottaa osaa tähän turnaukseen. Tervetuloa. Kas näin meille tän alas vasemmalle spavnaa Protossi Enpo vaaleanpunaisessa kauniissa värissä. Ja vasemmalle ylös puolestaan Terranina Suprin Vuorihi kauniissa violetissa värissä. Saa nähdä kuinka tasapuolinen tai epäreilu taistelu tästä tulee, sillä Empohan on tosi lähellä Masterin rajaa, kun taas Vuorihilla ainakin toistaiseksi näytti komeilevan platina. Joo, ihaillaan tässä tätä pimeätä mappia. Tää on vähän hankala itsekseen keksiä tähän mitään juttuja, varsinkin kun just ei oo ehtinyt aamulla vielä selailen kaikkia meheviä Starre-uutisia. Mutta siis ainakin mitä itse pelailee Protossia, niin tää Master tuntuu suhteellisen hankalalta, koska tässä on tämmönen iso alue, mistä Terrani voi dropata ja sit se voi tulla vielä ilkeästi täältä takaa, jos ei oo mitään rakennuksia tossa vahtimassa. Ja sit myös jos ottaa niinku kolmannen täältä, niin tänne on aika pitkä matka, jos on hidas armeija, niin kipittää defuumaan taikka sitten sieltä tänne. Ja usein tuntuu melkein mukavammalta ottaa tää niin kutsuttu syli-expo. No niin. Vuorihi on sillä aikaa mennyt Reaper Openingiin. Ja Enpo tähän samaan uskolliseen pilviin kuin aikaisemminkin. Gateway Expaan. Niin joo, tosiaan ei lähetetty SCV-kauttia vissiin, eli Vuorihi ei tiedä missä Empo tällä hetkellä majailee. Se lähtee kauttaamaan väärästä suunnasta. Empo puolestaan osuu ekalla oikeeseen. Käy vähän pökkimässä ja tekemässä ilkitöitä. Jaa, tää nyt näyttäisi siltä, että One Base Pressure olisi Terranilta tulossa. Hellioneina tosiaan näyttää tulevan. Melkeinpä niinku sentryjä tarvis. Oi, mikä skautti! Nähdään Hellionit heti kun ne lähtee liikkeelle. Täällä on nyt Matersipore ja yksi Stalkeri. Et Nexus Cannoni ei ehkä yksistään riitä defuumaan, ellei sitten siirrä kaikkia probeja yhdelle Nexukselle. Hellionit on jäänyt tänne keskelle mappia.
En tiedä huomasiko Vorikki tän Empon maniskautin. Ei, sieltä tulee lisää hellioneita. Huomaskohan Enpo niitä? No on täällä nyt jo sentryjä. 3 stalkeria. Jos saadaan tosta vaan sentryllä blokattua niin ettei päästä ne ihan vapaasti rellästään toisaalta sitten. Mothership-kone oli siellä, ei uskalla Vorikki nyt puskea vielä näillä juniteilla. Mulla ei muuten taida olla mikki päällä. Onpas, jes, hyvä. Mutta mä olisin tuntenut oloni ihan tyhmästi. Hellionen vahvistukseksi sieltä on tulossa 6 kaverusta, itse asiassa 5, 3 marauderia. Sillä aikaa Hellionit joutuu Protossin ristiretken uhriksi. 2 kuitenkin jää henkiin. Tässä vaiheessa vielä kauheasti on menetetty, mutta Terrani aavistuksen enemmän on menettänyt näitä resursseja. Terrani myöskin tällä hetkellä kerää aavistuksen vähemmän, vaikka sillä onkin Impamulle täällä näin. Komandilla oltiin vähän siinä. Enbo reagoi nopeasti tähän yhteen kalahdukseen ja ei sentään menettänyt ihan kaikkea. Oi, Immortalikin siellä. Vorikin armeija tätä ei voi uskoa vastaan. Siinä kovasti droppaskin bunkeria ei oo. Junitteja on kuuluu. Kiinnallakaan ei välttämättä ole mitään aikaa, kun pyörii observer. Mediväkkejä täältä tuossa. Mikään ei ole vielä valmistunut. Tää näyttää hyvin huonolta Vorikille. Vaikka tän saisikin moltattua niin nopeasti puskemaan. Finaalien ensimmäisen pelin aika selkeästi. Tosiaan tästä kupista on pronssiottelu Kaitain striimissä. Kaitai uskoakseni striimaa Twitchissä, että jos sieltä hakee Kaitai, niin voi koittaa katsoa niitä matseja näissä väleissä esimerkiksi.
Jes, ja sieltä tulee kutsu seuraavaan peliin. No niin, ja finaalien seuraava ottelu Empo vastaan Vori. Tilanne on 1-0 Enpon eduksi. Ja mappina meillä on Nimbus, jos joku meistä on lukutaidoton. Kas näin, jälleen violettina terranina meillä Vori. Ja vaaleanpunaisena protossina Enpo, molemmat Supreme poekia. Empo tosiaan johtaa tilannetta 1-0 ja äskeisessä pelissä nähtiin Vorihin one base pusku, jonka Empo kuitenkin torjui aika taidokkaasti ja sitten kävi jyräämässä yli. Meikäläinen ottaa nyt ihan pienen tauon tähän väliin. Striimi pysyy kuitenkin online, joten älkää pelätkö. Dodi. Takaisin peliin, sillä aikaa olette voinut ihailla tässä Empon tekemisiä, mutta paljastetaan nyt mitä on tapahtunut Vorihin leirissä. Eli täällä on tehty ensin raksi, sitten varmaankin tästä CC lyöty käyntiin ja lähdetty toista raksia kasaamaan. Kaasua on mainattu ja toista kaasua havitellaan. Empo näyttää löytäneen Vorihin, mutta Vorihi ei oo vielä löytänyt Empoa. Ja sieltä on Empolta jo ensimmäinen stalkeri pihalla. Ja Empo lähtee aikaisempien pelien kaltaisesti roboon täältä. Käy skouttimassa tosiaan että raksien reaktorilla ja jää paukuttaa rakennukseen. Reaperi
saapuu paikalle. Tää on kova hippaleikki menossansa. Kohtaako Reaperi vihdoin kohtalonsa? Ei, taidokkaasti väistelee. Noin, Reaperi näkee sieltä Expan ja kasaa probeja. Ei taida kyllä enää tuolta päästä karkuun. Mutta suorittiko tehtävänsä? Ei valitettavasti nyt ei päästy näkeen tätä Enpo Roboa. Täältä sitten lähdetään puskemaan mediväkkiä ja tehdään reaktori. Saa nähdä, nähtäisikö vihdoin miinadroppeja. Ne on kovin ikäviä aina Protossille. Joo, eli samalla luottopilleillä Enpo pelaa sieltä lähtee. On vaan ihan minimaalisesti junitteja, expa ja sitten otetaan yksi kolossus. Ja täältä lähtee Worihin droppi 2 vakilla. Toissa Marinee, toissa pari Marauderia ja Marinee. Näkiköhän Enpo muuten sen? Sen Observeri pyöriskeli tossa, mutta toisaalta tää kulma on nyt sellainen, että tästä kyllä debutaan aikasten komiasti. Joo, eli ei dropata siihen. Saatiin kuitenkin Nexus-kannoni. Toiseen tosin on varaa. Mutta Worihi päättää jättää droppaamisen. Sillä miten mä oon Stargatein missä? No, sillä aikaa Enpo on puskenut Stargateista ulos Oraclen ja saanut sillä 12 tappoa. No, se on vanhaa tietoa. Niitä on nyt huomattavasti enemmän jo. Jaha, ja uutta yritystä. Sama sankari lähtee. Tälläkään kertaa siellä ei vielä ole Marineja tai turrettia odottamassa. Ja moni peltikasa siinä tekee viimeiset hötkyilyn. Enpo ei selkeästi ole tietoinen tästä Worihin expasta, mutta nyt Warikki ei sitten saa menettää tuota armeijaansa. Ja hienosti kääntyykin takaisin, eikä ota turhia riskejä. Tosin täältä on nyt sitten jo 3 kolossusta tulossa. Tää ei ehkä ole mikään kaikista niinku isoin lihakilpi, että maalla. Ai, siinä menetetään. Siinä lähtee Worihin armeija. Tai ainakin mediväkit. Taisi olla muuten tyhjiä kaikki, tai ainakin ne 2 viimeistä. Mutta nyt sitten tarvittaisiin jo viikkaria ja nyt Enpo huomaa 3. ja sehän lähtee siitä, ellei se ehdi lentää karkuun.
Protosin armeija on mineraaleissa ja kaasussa huomattavasti isompi. Tässä nähdään arvosopu kypenee. Laaserit vilkkuu. Terrania kaatuu. Protossia kaatuu, mutta Protosin ylivoima taitaa nyt olla ihan liikaa. Terranilta alkaa unitit olla vähissä ja GG. Enpo voittaa myös myös toisen pelin tästä Best of Vitosesta. Sillä aikaa meidän pronssimatsissa. Katsotaas. Elikkä Nukku J on vienyt ensimmäisen mapin pronssiottelussa. No niin, ja näin saadaan käyntiin kolmas peli tässä finaalimatsissa. Vastakkain meillä on Protoss Enpo ja Terrani Vorih, joka spavnaa tähän silmiemme alle yläreunaan. Mappinahan oli kuuluisa mustekala eli Kataleena. Ja täällä oikeassa reunassa, vasemmassa reunassa meillä on Protossina Enpo, joka toistaiseksi johtaa tätä finaalisarjaa pistein 2-0. Vorih ei selkeästi ole yhden bildin mies, koska tässä on nyt aluksi nähty tämmöistä yhden basin taktiikkaa ja sitten tuli tämmönen vähän ekonomiaan keskittyvämpi. Empo kuitenkin molemmissa tapauksissa on vienyt pidemmän korren ja pelannut suhteellisen samannäköisesti. Aikaisemmassa pelissä ei tainnut olla Oraclea, mutta eikö siinä kyllä ollut kolossuksiakaan? Okei, ei ole pelannut samalla tavalla, mutta siis on lähtenyt roboreitille kuitenkin. Ja sieltä lähtee ensimmäinen skautti. On menossa vissiin aluksi väärään osoitteeseen, mutta päätyy ehkä lopulta tänne. Näyttäisi vähän siltä, että Vorih lähtee taas Reaper-aloitukseen. Se, että tuleeko nyt one basea vai lähdetäänkö myös expaamaan, niin selvinnee myöhemmin. Sieltä lyödään reaktorit maahan.
Eli Reaperia ei ainakaan ihan hetkeen ole tulossa. Myös toinen raksi lähtee ainakin ennen expaa. Joko täältä on tulossa hyvin turvallinen expa tai sitten nähdään taas jonkun sortin pressuree. Kolmas raksi. Kyllä mä nyt veikkaan, että One Basea on tulossa. Tai ainakin hyvin voimakas pusku. No niin, ja Worihin SC5 Scoutti pääsee vihdoin tänne Protossin baseen. Siellä on tosi Mothership ottamassa vastaan. Empo tässä tän skouttasikin ja ei lähde nyt expaamaan kovin ahneesti, vaan lyö geitit alas. 3 taitaa olla yhteensä, kyllä. Ja lähtee Stalkerilla haistelemaan, että mitäkö siellä olisi eturintamalla. Itse asiassa täällähän on meillä Twilight Council ja DT:tä tulossa. Worihi näyttää kuitenkin pitävän energiat suhteellisen alhaisena, että tuleeko skannia oleen tai osaako aavistaa, että tekee Engineering Bane ja sitten turretin tarjoamaan detectionia. Tuossa aikaisemmin kattelin Enpon statistiikkaa, eli juurikin PVT olisi niin tää heikoin matchappi. Mutta tähän asti näyttänyt hienosti pelaavan. Sieltä vyöryy Terrania. DT-Shrine on valmis. Ja nyt on vorpattu 2 ja ne lähetetään Terranin baseen. Faktori on tulossa, mutta ei enkypeitä. Energiaa meillä on riittävästi skanniin. Mutta ei selkeästi ole nähnyt riplejä, koska mitään ei tehdä tän estämiseksi. Ja sieltä lähtee ST kaataan. Täällä ei omassa päässä nyt unittejakaan ihan hirveästi. Skanniin ei oo enää varaa. Myös täällä on TT:itä. Sieltä Empo ei ehkä osannut odottaa tai sitten käytetään kaikki energiat. Ja näin tulee viimeinen GG ja Empo vetää puhtaasti sarjan 3-0 ja voittaa tämän viikon Supreme Maniacs Cupin Platti-diaturnauksen. Ja Worih taistelee itsensä toiseksi. Onneksi olkoon kummallekin. Loppuks teille? Kumpi voitti? Ja sillä aikaa meillä on päättynyt pronssiottelu, jossa Herbeva taisteli itsensä 3. ja Nukkuji joutuu tyytymään sijaan 4. Mutta tosiaan, kiitokset kaikille katsojille. Kiitokset
kiitokset osallistuneille ja kiitokset minulle. Tänään, mikäli riittävästi osanottajia tulee, niin tuossa 6 aikaan pelataan sitten vielä Master Grandmaster turnaus, mutta niin kuin osanottajien vyöry on ollut kovinkin vähäistä. Se on aika semmoinen kuiva puro tai joku muu hieno kielikuva. Että mikäli täällä nyt on mastereita kuulolla, niin ilmoittautukaa ihmeessä. Ja osoitehan on www.suprememaniacs.com. Ja ei aivan toinen, tai siis pronssiottelun jo ohi, jotenka Kaitain kanssa striimissä ei tule mitään. Mutta mikäli oot sitten pronssi-kultapelaaja ja kuuntelet tätä striimiä, niin ensi viikolla jälleen lauantaina, niin 7 on pronssista kultaan pelaajille turnaus. Ja tämä sama platinasta diaan pelaajille turnaus on taas sunnuntaina, eli joka viikko samaan aikaan, kunnes loppu tulee. Joo, siinä on tältä erää. Soitetaan tähän vielä jotain söpöä loppuun.